kiitos vielä, niin palataan heti asiaan, kun nähdään. Kiitti sulle. Moi moi. Morjens, Romi. Tervepä terve. Huomenta. Huomenta. Tästä tulee varmaan tämmönen vähän niinku vlogityyppisempi video nyt. No niin. Nyt tänään, eikö? Tehdään semmonen. Mitä menee? Mistä puhutaan? Mulla on äsken mielenkiintoinen keskustelu. Voin avata sen. Mulla on semmonen projekti kuin Marski Rooftop. Mä oon tehty tätä monta vuotta. Itse asiassa tämä alkoi jo 2015. Mä ostin tommosen kiinteistön Porvoon keskustassa. Tämmönen niin kerrostalo ja siinä on liiketiloja ja asuntoja. Ja sitä mä oon työstänyt. Siinä on rakennusoikeutta tai oli jo valmiina käyttämätöntä. Ja sitä mä oon työstänyt nyt monta vuotta. Ja pähkinäkuoressa mulla on rakennuslupa nyt sitten 10 puutalolle ja 30 kämpälle. Sen olemassa olevan talon päälle. Ja nyt äsken juttelin nyt sitten yhden yhteistyökumppanitahon kanssa, joka tätä vie eteenpäin. Ja ensimmäisiä ostajiakin tässä jo vähän kartoitettu. Tosi hyvä fiilis. Tosiaan 5 vuoden projekti. Huikea määrä pistetty eforttia, arkkitehdit ja monta erilaista suunnittelijaa, minä itse. Ja nyt tämä on menossa viimeiselle vaiheelle ja eteenpäin. Huikea fiilis sen suhteen. No pitäisikö meidän, jos me mennään vaikka syömään taikkuun, niin pitäisikö meidän näyttää, mihin ne talot tulee? Tehdään niin, käydään katsomassa. No niin, nyt ollaan siis tän Thai Street Foodin katolla ja tää on yksi osuus tätä kiinteistöä. Ja tässä on siis tää kerrostalo, jonka päälle on jo luvat kunnossa. Elikkä tohon saadaan ensin korottamalla katto, rakentaa 30 asuntoa ja sitten niitten päälle vielä 10 tämmöstä harjakattosta puurakenteista taloa. Elikkä kaikki ne tulee tähän päälle. Ja me ollaan siis Porvoon keskustassa ja tää talo nykyisestään niin tulee vielä nousemaan noin 10 metriä ja näkymät sitten näistä puutaloista niin tulee olemaan sitten kaupungin ylle. Sitten tulee tosi uniikki suomalaisessa mittakaavassa, ehkä eurooppalaisittainkin, en ole ihan vastaavaa hanketta vielä nähnytkään, niin tähän mulla on suuret fiilikset. Tää kun nyt toteutuu, niin tästä tulee make. Käydään jo vaikka nykyistä rakennusta läpi, eli se nykyinen talo, mikä näkyy tuossa äskeisessä kuvissa, niin se on rakennettu vuonna 1955 ja ollut alun perin autokauppa. Siinä on myyty kuplavolkkareita ja busseja ja muuta, siitä on makeita fiiliskuvia. Eli se on alun perin ollut se ja ekas kerroksessa oli korjaamoja ja automaalaamoja, mitä siinä olikaan. Nyt siinä toimii muun muassa K-kauppa, on ollut 80-luvun lopusta asti siinä, ja Lukkoseppä, toinen ravintola. Tosiaan tämä taikku kuuluu samaan kiinteistöön. Ja sitten siellä on 11 kämppää, josta 6 mä oon toteuttanut muutama vuosi sitten tämmöisiä loft-kämppiä. Ja rakennus itsessäänkin ihan makea, se on hyvä arkkitehtuuri ja se on punatiilitalo. Niissä loft-kämpissä just on, niin on otettu tosiaan niin näytetty seinät on sitä punatiilta, siellä on betonilattioita ja muita makeita alkuperäisiä elementtejä. Eli hyvät lähtökohdat. Tämä kolmas kerros niin tulee tosiaan, vaikka ne on uusia nämä kämpät, niin siellä tulee olemaan myös twistejä tästä niin kuin loftmaisuudesta ja sinne tehdään makeita yksityiskohtia. Eli ne kaikki 30 kämppää tulee olemaan tosi makeita, uniikkeja myös. Ja sitten niiden päälle tulee tosiaan nämä räystäättömät puutalot, jossa kaikilla on oma pieni terassi ja se on niin kuin vähän oma jopa yhteisönsä siellä katon päällä. Yksi iso terassi, joka kiertää sitten nämä rakennukset. Sitten tulee makea.
tulee kahvi. Tuleeko? Joo, tää kone on mulle uusi tuttavuus, niin tää on vähän haaste, mutta kyllä näissä on aika samat periaatteet. Katsotaan, mitä tässä tulee. Me ollaan siis Runohotellissa. Tultiin tänne kahville ja tää on vähän niinku itsepalvelukahvi tänään. Mä saan ite duunaa tän cappuccino. Vasta ne pohjat. No niin. Täällä on kyllä tosi pimeätä. Täällä on, joo, täällä on makea, siis tosi makea valaistus, sopii tähän tilaan kyllä nyt hyvin. Niin sopii. Tässä on siis Runohotellin spa-osasto. Tää avataan nyt itse asiassa 5 minuutin kuluttua, että tää on nyt valmistunut vähän myöhemmin kuin tää projekti muuten, mutta tästähän tuli todella hyvä, kattokaa vaikka. Basty. Joo, sauna on lämmin nyt. Vierailla ensimmäistä kertaa ja sitten joo, tosi jees. Noni, take number 4. Niinpä. Miksi me ollaan Runohotellissa? Tultiin kahville. Mä näytin mun baristataidot ja täältä saa tosi hyvää kahvia siksi. Joo, ja koska tulevissa jaksoissa tullaan näyttämään tätä hotellia. Joo, tää on siis aika ready. Me tullaan näyttää miltä täällä oikeesti nyt näyttää. Siellä on saunaosasto on ready ja muutenkin käydään läpi ja tehdään ihan täysin erillinen video, että millainen tästä hotellista tuli. Mm. Ja siis tämä hotelli ja Marski Rooftop, niin nehän on ollut aika isoja hankkeita ja siihen on vaatinut aika paljon, mutta on myös semmoisia projekteja, jotka ei vaadi niin paljon. Ja siitä sä oot puhunut jonkun kanssa. Joo, totta. Meillä oli viime viikolla tehtiin Joel Vatasen kanssa podcast. Ja se on mun kanavalla. Käykää katsomassa. Linkki on tuossa ylhäällä ja käykää katsomassa se jakso. Se on puhuu yrittäjyydestä paljonkin. Ja sieltä voi saada hyviä vinkkejä, jos miettii yrittäjyyttä. Just näin. Sen itse asiassa sen videon jälkeen niin mulla on tullut lukuisia sähköposteja ja viestejä yrittäjyydestä. Ja aina kun ehdin, niin sparrailen mielelläni. Tämä kanava on muutenkin paljon yrittäjyydestä ja siihen liittyvistä asioista, niin pysykää kanavalla kaikki, jota kiinnostaa nämä aiheet. Mut hei, nyt lopetetaan. Ensi viikolla tehdään uusi video. Palataan silloin. Heido. Moi.